Uuden kovalevyn tai SSDn lisääminen tietokoneeseen on helppoa ja sillä saa helposti lisätilaa peleille, videoille ja kuville. Useimmiten se ei kuitenkaan näy suoraan resurssien hallinnassa tai omassa tietokoneessa. Jotta kovalevy saadaan näkyviin resurssien hallintaan ja sinne voi siirtää tiedostoja, tulee levylle lisätä yksilöivä kirjain sekä tehdä pika-alustus. Huomioi kuitenkin, että jos kyseinen kovalevy tai SSD ei ole täysin uusi ja siellä on jo tiedostoja, tätä operaatiota ei tarvitse tehdä. Kyseisessä tilanteessa kovalevyn pika-alustus poistaa kaikki tiedostot, jotka kovalevyllä on, joten videon toimenpiteet pitää tehdä vain, jos kyseessä on täysin uusi kovalevy tai SSD. Tehdään seuraavaksi tämä operaatio. Avaa hakutoiminto ja kirjoita siihen tietokoneen hallinta. Avautuvasta ohjelmasta valitaan levyn hallinta. Tätä klikkaamalla voi jo suoraan avautua ruutu, jossa annetaan alkuarvot levylle. Tässä valitse GPT ja paina OK. Jotta Windows voi tunnistaa tämän kovalevyn tai SSDn, sille pitää valita vielä oma kirjain. Tämä tapahtuu klikkaamalla oikealla klikillä sitä tunnistamatonta levyä ja valitsemalla uusi tavallinen asema. Aseman koon valitsemisessa on automaattisesti aseman koko, joten paina vaan seuraava. Sitten valitaan vain sopiva kirjain ja se voi olla mikä tahansa näkyvillä olevista kirjaimista. Sitten alustetaan vain tämä asema. Tiedostojärjestelmäksi kannattaa laittaa NTFS, varausyksikön koko voi olla oletus ja nimeksi voit laittaa sitten mitä itse haluat. Klikkaa suorita pika-alustus-nappia ja paina seuraava. Sitten painan valmis ja nyt tämän kovalevyn pitäisi näkyä myös esimerkiksi omassa tietokoneessa. Jos kovalevy tai SSD ei näy edes levyn hallinnassa, kannattaa ensimmäisenä tarkistaa levyn liitännät. Välillä liitäntä voi olla hyvin paikallaankin, mutta silti se ei näy. Tällöin kannattaa kokeilla ottaa levy pois liittimestä ja laittaa se takaisin. Useimmiten tämä viimeistään toimii. Näillä ohjeilla pitäisi levyn näkyä myös Windowsissa joka puolella ja sinne voi tallentaa tiedostot, pelit, kuvat, kaikki mitä sinne ikinä haluaakaan. Tykkää videosta, jos siitä oli apua. Harkitse myös tilaamista, jos kanavan sisältö miellyttää silmää. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens!